Tervetuloa Designmuseoon koti 2017 Habitaarissa tilaisuuteen. Avainlipun brandmanageri vuoden alusta. Avainlippu kertoo suomalaisesta ja kotimaisesta laatutuotteesta tai palvelusta. Yli 50 vuotta avainlippu on jo toiminut. Ja se vaikuttaa meidän tutkimuksen mukaisesti hyvin positiivisesti kuluttajan ostopäätökseen. Ja sitä kautta luo hyvinvointia työn lisäksi Suomessa. Avainlipun kotimaisuusaste pitää olla yli vähintään 50%. Mä olen tosi ylpeä suomalaisesta työstä ja mä olen ylpeä siitä, että mä saan tehdä tätä työtä. Nyt tärkein on tätä sanomaa niin kuin viedä ympäri Suomen. Että tulen liikkumaan paljon Suomessa ja sitä kautta tavata näitä avainlippuihmisiä ja yrityksiä, joilla on sitä. Ja sitten yrittää saada tunnettuutta lisää. Vaikka jo on hyvä tunnettuus, mutta aina sitä pitää nostaa ja nostaa. Olen edellisessä työpaikassa istunut Salli Satulapuolen päällä ja se on hyvä. Joko on hankittu uuteen työhön semmoinen? Ei ole vielä, mutta varmaan tulee.